Norjasta pöytään. Se olisi ollut sitten Apassille haaste, jolle te viime muistaneet, niin Ville löi mulle käteen 4 kappaletta elokuvia, näitä hongkongilaisia 3. kategorian elokuvia. Ja mä ajattelin, että nämä pitäisi kuitenkin jollain tavalla laittaa järjestykseen. Niin mä ajattelin, että mä laitan nämä rankkuusjärjestykseen. Eli niin kuin pliisuimmasta kovimpaan. Ja elokuviksihän nyt valikoitui Intruder, Ebola Syndrome, Untold Story ja Run and Kill. Tää Run and Killin levyllä tosiaan oli tää Intruder samassa, niin mä kattelin tän, että niinku tässä oli sitten nää kumpikin. Ensinnäkin Hongkong-elokuvat ovat muutenkin väkivaltaisia. Ja mitä tarkoittaa sitten se, että lyödään tää 3. kategoria niihin? Mä en tiedä. Siis niihin ilmeisesti tarkoittaa siis sitä, että siihen on pitänyt erikseen laittaa tämmöiset tarrat, että nämä on niin rankkoja, että niitä ei voi ihan näille kaikista pienemmille muksuille oikein näyttää. Mutta nyt laitetaan nämä rankkuusjärjestykseen ja ensimmäiseksi sitten valikoitu tämä Intruder, joka oli sitten tämän Run and Killin tämä toinen elokuva. Elokuvanhan on ohjannut Kang Chung-chan, ei sanonut mulle oikeasti yhtään mitään. Ja elokuvan juonena hän on sitten se, että taloon tunkeudutaan ja sitten alkaa se, siellä tapahtumien vähän silleen kidutellaan niitä talonomistajia ja sun muuta. Ja niiden talonomistajilta sattuu myöskin löytymään muksu. Muksu ja sitten se, mitä hän käy siellä talossa myöskin läpi, on aika rankkaa katsottavaa. Ensinnäkin mulle tuli vähän hämmennyksenä sitten tämä Intruder tosiaan tässä sisäpuolella, että ei tämä nyt niin rankkaa ollut. Mä aloin vähän niin kuin miettimään, että mistä tämä johtuu, että tämä on 3. kategoria tullut tuohon. Niin kuin, no, tässä tulee varmasti se, että näissä mitkä aika helposti saa Aasiassa 3. kategorian on niin kuin, että nainen tekee esimerkiksi tarpeitaan näyttävästi, niin sitten nämä, eli käy kusemassa, niin se on jotenkin aasialaiselle aika kova paikka. Ja sitten nämä seksuaalinen väkivalta tietenkin, ja Intruderissa oli myöskin kidutuskohtauksia, jotka oli silleen suht graafisia, mutta silti jäi hämmentämään, että tääkö on tää taso, kun 3. kategorioihin mennään. Joten tää nyt sijoittui 4. ja mun pitäisi antaa tälle jotain tähtiä, niin mä annan tälle tähtiä 2 kappaletta. Eipä mua niinku kauheasti järkyttänyt, mutta enpä mä kauheasti myöskään tietänyt sitä, että mitä tulemaan pitää. Seuraavaksi sitten valikoitui rankkuusjärjestyksessä tämä Herman Jaun, joka on ohjannut myöskin tämmöisen todella loistavan Untold Storyn, niin hänen ohjaama elokuva nimeltä Ebola Syndrome. Kyseinen leffa hän kertoo sellaisesta gangsterista, joka pistää pomonsa kylmäksi, pomon muijan kylmäksi ja pomon jengin kylmäksi, mutta kuitenkin sinne jää ilmeisesti jengiä, jotka häntä jää etsimään ja hän karkaa 10 vuodeksi Etelä-Afrikkaa. No siellä hän sitten, tämä saatana sekopää, jätkä sitten saa päähänsä niin kuin, no on lähdössä hakemassa, tiedättekö te semmoisen sarvielukan kuin gnuu? Niin ne on menossa hakemaan gnuun lihaa alkuasukkailta, jotka niille pyydystää gnuita. Ja huomaa sitten samalla matkalla kotio, että pieni tauko olisi paikalla ja siellä järven rannalla oli sitten Ebolaa sairastava afrikkalainen nainen. Ja sitten tämä sekopää gangsteri sitten päättää, että minähän raiskaan hänet ja otan itselleni Ebolan. Hän ei itse sitä sairasta niin kuin sitä vakavampaa muotoa, mutta hän onnistuu sitten sairastuttamaan niin vitusti sitä jengiä. Ja sitten elokuvassa on semmoinen kohta, että hän sairastuttaa Ebola on ihan helvetisti jengiä, tappaa ne ja laittaa ne lihat sitten, tekee niistä pihvejä ja syöttää
kansalle ja siitä tulee eräänlainen ehkä niin kuin kaupungin suosituin hampurilaisravintola, kun porukka haluaisi syödä vähän niin kuin ihmislihaa meiningillä ja samalla sitten alkaa tämä Ebola leviämään. Ah, no, miltä idea kuulostaa teidän mielestä? Onko ihan tervepäistä meininkiä? No, ei mun mielestä, mutta elokuva oli kuitenkin sen verran älytön, että se alkoi jopa naurattamaan. Tässä ei ollut oikeastaan silleen, että no, naiset taas pissaa alleensa ja onhan tässä sitten tämä itse niin kuin perusidea, se, että tehdään tosiaan ihmisestä, tehdään niin kuin hampurilaisia ja laitetaan tämä niin kuin eteenpäin. On tai semmoinen niin kuin eräänlaista muutamia semmoisia ihan ok graafisia kohtauksia, mutta muuten elokuva oli yllättävänkin pliisuja, mutta se mitä mä tästä leffasta pidin oli tosiaan, että tässä oli niin kuin komediallisia piirteitä niin paljon, etenkin se loppu, kun se alkoi vittu räkimään ympäri, alkoi räkimään ympäri kaupunkia Ebolaa ympäriinsä, niin se oli jo niin älyttömyydessä, että niin kuin, miksei ne vaan vittu ampunut sitä äijää. Niin kuin silleen niin kuin saman tien. Mutta ei. Elokuva oli viihdyttävä ja hauska. Etenkin hauska, se täytyy kyllä sanoa. Ja jonkinnäköiset tähdet nyt pitäisi antaa. Mä en osaa oikein silleen, että tämä rankkuuskategoria jäi mulla vähän silleen. Silleen, että ei toi nyt niin rankkaa ollut. Joten mä annan tälle niin kuin 3 tähteä elokuvana, mutta rankkuuskategoriassa se jää 2.5 tähteen. Että ei tää niin rankka vielä ollut, vaikka toi, mä kerroin teille tämän juonen, niin että se kuulosti oikeasti varmasti pahemmalta, mitä se todellisuudessa on. Joten ei siinä, 3 tähteä. Ja sitten, kun niitä 4 elokuvia on ja 2 on takana, niin sitten 3. rankimmaksi valikoitui Untold Story. Ja tämähän on itse asiassa tosi tapahtumiin perustuva. Tämä kertoo sitä, alun alkaenhan tämä kertoo semmoista eteläkorealaista äijästä, joka sitten pisti perheensä lihoiksi ja pyöritti ravintolaa menestyksekkäästi monta vuotta ennen kuin huomattiin, että se sitten syöttikin ihmisille ihmislihaa. Ja elokuvan hän on ohjannut tämä taas kerran Herman Jau, eli tämä sama jätkä, joka sitten ohjasi tämän Ebola-syndroomin. Ja kuten kerroin, että mikä tämä leffan juoni niin kuin oli. Nyt lähdetään sitä rankkuutta hakemaan. Tämä varsinaisesti on ollut silleen niin kuin rankka tämä koko elokuva. Elokuva oli vähän jopa vastenmielinen, sanotaanko näin, että tommosia kyttiä, mitä siellä kyttälaitoksella pyörii, niin ei oikeasti varmaan pyöri missään. Ei ne saisi tehdä töitä missään, koska ne oli tommoista ne niin käsittämätöntä misokyynistä paskaa, mitä siinä oli, ja se mua pisti niin kuin eniten jopa inhottavaa. Mutta sitten, kun päästiin tähän leffan niin kuin kliimaksiin, eli tähän viimeiseen osioon ja viimeisen 10 minuuttiin, niin siinä vaiheessa meikään sata sitten loppui se huumori ihan täysin meinaan. Siinä vaiheessa, kun pienet lapset saa kyytiä, silleen näin, että sä oikein huomaat, että ne on hysteerisessä tilassa, että miten vitussa se on tehty. Se alle 10-vuotiaat kakrut on kaikki niin hysteerisesti ja tilasin kusee alleensa, pasko alleensa, semmoinen äijä lihakirveen kanssa alkaa niin kuin tekemään temppuja siinä. Ja se oli, mulla on itselläni pieniä lapsia, niin ne on oikeasti todella se materiaali on todella rankkaa katsottavaa ja mä en niin kuin pysty. Tossa tuli ensimmäisen kerran mulle niinku semmonen olo, että ei vittujen kevät, niinku, että nyt tää 3. kategoria alkaa selviä. Siinä vaiheessa, kun aletaan niinku lapsia rääkkäämään, pistää lihoiksi sun muuta ja pelottelemaan, niin loppuu huumori multa vähän niinku kesken, sanotaanko näin. Joten mä annan tälle elokuvana 3.5 tähteä ihan oikeasti senkin takia, että tämä Anthony Wong, joka näyttelee tätä sarjamurhaajaa, hän näyttelee todella hienosti. Ja elokuvana tämä oli tosi viihdyttävä, siis silleen, että tätä oli helppo katsoa, mutta etenkin se 10 vikaminuuttia oli sitten vähän alkoi olemaan mulle jopa vähän liikaa.
rankkuskategoriassa tämä menee ehdottomasti 4 tähteen helposti. Tiedän rankempiakin leffoja vielä, mutta tämä oli... Rankkuuskategoriassa mentiin todella, todella rankalla alueella, ja mä sanon, että jos haluatte vähän niin kuin pahoittaa mielenne, ja tää oli rankka, oikeasti. Tää oli todella, todella rankka elokuva, ja no, 4 tähteä rankkuuskategoriassa, mutta näin, 3,5 tähteä muuten elokuvana. Olkaa hyvät. Ja nyt sitten tää 4. Run and Kill. Leffan hän ohjasi Billy Tang. Ja sitten tähän on saatu oikeasti Hongkongin eturivin näyttelijöitä. Danny Lee, Simon Yam. Nämä on ihan Hongkongin näitä eturivin näyttelijöitä, jotka ovat päässeet näyttelemään Hollywoodiin. Ja leffan juoni hän on siis simppeli. Tämä kertoo semmoisesta leppoisesta pullukasta, joka on perheen... Isä välittää tosi paljon perheestään, lapsistaan, ja tämä alkaa sellaisella niin kuin, kohtauksella, millä niin kuin, hän lähtee perhettään, miten hän pyörittää sitä perhettä, ja kaikki on semmoista vähän hassua. Ja sitten hän tulee töistä kotiin ja huomaa, että muija pettää sitä, panee jonkun äijän kanssa. Ja lähteekin sitten siltä suoritateen dokaamaan, nostaa kaikki rahat tililtään, antaa ne rahat jollekin äijälle ja sanoo, että hänen vaimo pitää saada hengiltään. Seuraavana aamulla hän sitten herää ja huomaa, että alkaa muistelemaan, että mitä on tapahtunut edellisenä päivänä, ja päätyykin sitten takaisin kotioon, huomaa, että vaimo edelleenkin pettää sitä siellä, ja sitten hänen vaimo tapetaankin siinä, ja alkaa sellainen todella hämmentävä kissahirileikki, joka päättyy sitten sellaiseen kliimaksiin, että voi vittu. Ja voin ihan suoraan sanoa, että niin kuin, kun puhutaan elokuvan rankimmista kohtauksista, niin unohtakaa kaiken maailman nekromantikit sun muuta. Että ne on enemmänkin semmoista sliisiä vastenmielistä paskaa, mutta jos oikeasti haetaan elokuvan rankkuuden niin kuin ehkä sitä rankinta kohtausta, millä saadaan niin kuin ihminen niin kuin semmoiseen tilaan, että nyt niin kuin on nähty. Nyt on nähty niin kuin todella, todella kovaa kamaa ja silleen, niin kuin, että tästä ei jää millään tavalla hyvä mieli. Mä voin käydä tuon loppukohtauksen läpi, eli siinä on semmoinen kohtaus, missä pieni lapsi laitetaan sellaiseen niin kuin köysi ansaa, että sitä kidutetaan jo siinä köysillä, mutta kun sekään ei riitä, niin laitetaan toi oma lapsen isä hänen eteen, sidotaan kiinni ja sitten sytytetään se lapsi tuleen, ja se lapsi huutaa koko ajan sen ajan, mitä sen on niin kuin ns. Hengissä, niin huutaa koko ajan daddy, daddy help me, daddy, daddy help me. En tiedä, kun mulla on pieniä lapsia, niin mä oikeasti voin sanoa ihan suoraan, että rankempia kohtauksia saa hakea. Ja tää oli ihan ylivoimaisesti niin kuin rankin kohtaus, mitä mä oon koskaan nähnyt elokuvahistorian aikana. Elokuvana muuten, ei tai elokuva muuten ollut mitään. Siis tää oli ihan perusleffa, tämmöistä 3 tähden kamaa. Mutta sitten kun se rankkuuskohtaus iski se viimeinen 15 minuuttia, niin siinä vaiheessa loppuu kaikilta huumori. Mä väitän jopa niiltä kaikista kovimmiltakin äijiltä loppuu huumori. Ja rankkuuskomaksi mä lyön tämän ihan ylivoimaisesti 5 tähteen. Tää rankempaa leffaa sä et enää niin kuin voi löytää. Joten ei siinä mitään. Haaste oli vähän niin kuin tässä, mutta joten kuten te olette huomanneet, niin minähän on aina välillä Villeä vähän haastanut, ja haastan tälläkin kertaa, ja Ville lyö mulle myöskin uuden haasteen samalla. Joten tässä. Joo, morjens. Sähän puhuit, että sä olisit halunnut katsoa näitä jatko-osaa tähän kevadelle. Ai niin joo, onko näitä virolaisia? Nää näitä virolaisia leppoja. Tässä on Suvi, eli keväälle.
kevät leffalle sitten jatkoon. 176 valmistunut ja tämä kestää vain 81 minuuttia. Tässä ei löydy suomitekstejä, mutta tässä löytyy englanninkieliset tekstit, no, joten on se sillä pärjää. Ei, no itse asiassa joo, kyllä mehän mielellään katsoen sen jatko-osan. Niin, niin mutta sitten seuraava. Ne? Nukitsamies. Eli tämä on semmoinen demonipoika, joka tämä on semmoinen Hannu ja Kerttu tarina. Musikaali sekoitettuna vähän niin kuin lasten elokuvaa, niin tässä on sama meininki, joten ole hyvä. Tässä on kaksi leffaa. Niin. Katsotaan sitten lasten filmiä, virolaista filmiä. Virolaista lasten filmiä. En ole kyllä semmoistakaan ikinä nähnyt, mutta katsotaan niitä sitten jo. Hei. Ja hei, saat vastapalveluksi tästä lahjaksi. Sammo Hung trilogia, eli Sammo Hung, Easter Condors, The Iron Fisted Monk ja The Magnificent Butcher. Eli jatketaan Aasia-linjalla, mutta tämä ei ole kyllä ihan niin kovaa kamaa kuin nämä kategoria kolmoset vaan. Niin ihan vitun siisti. Joo, itse asiassa siis nämä kaikki on aika hyviä kyllä. Mä oon kattonut ne itse ja toi, varsinkin toi Eastern Condoms. Joo, joo. Condors, yeah. Mutta ei mitään. Joo. Uusi haaste on lyöty nyt kehiin. Ja ei mitään. Te käytte hakemassa YouTubessa Videospacein, otatte täysin haltuun, levitätte sanaa paljon, annatte kommenttia alle. Facebookista Videospace-kanavat kaikki haltuun, videosäkki haltuun sun muuta. Meikäläinen jatkaa tästä. Ei mitään, seuraavaan haasteeseen. Kiitos teille, nähdään pian. Morjes. Moro.